Terve! Se on Juusu täällä taas ja mä käskin teet laittaa snappeja mun Snapchattiin ja mä sanoin, että mä avaan niitä videolla. Niin tänään me tehdään silleen, että meitsi niinku nyt avaa näitä tässä videolla. Sitten ollaan, että hahaa! Oletko sinä juonut TS:ää tänään? This guy's, he's gone to the toilet. He's just gone to the toilet and he's forgotten his phone is connected to the TV. Tosi hauska juttu. Nauroin ihan kippurassa tolle jutulle, hei. Miksi sä lataat Fortnitea, jäbä? Siis milloin ootte viimeksi kuullut Fortniteista? Iholla Tuure Boilius avautuu epävarmuudesta peniksensä koon suhteen. Eli tää tarkoittaa, että Tuure on älykäs, koska vammaiskulliteoria sanoi, että jos sä oot vammanen, niin sulla on iso kulli. Eli Tuure ei ole vammanen. Me ollaan siis opittu jotain uutta tänään. Hamburger ja nisti rotta. Onks toi niinku Yoda ketamiiniövereille? 5/5. Tää oli hyvä juttu, hei, kerrankin. Mummi, missä on Ukin veneestä saadut rahat? Damn. Damn, mummi. What the hell you doing, mummi? Wow. Siellä on jotain pillereitä pöydällä. Tunnisti! Menisi töihin. Tai joku feikki wasabi. Onks tää feikki wasabi? Ei, tää on oikee wasabi. Oikee äijenilta wasabi. Toi on hyvä kissa. Kaikkien kissojen pitäisi olla tommosia harmaita ja mukavia. Jotkut kissat on vaan kusipäit, tiettäksitä. Mie kun joku random nisti Vickerist koodaa kaupojen jälkeen, et Piris oli paskaa ja vaatii rahoja takas, koska lupasit tyytyväisyys takuun. Mie kun blokkaan sen ulinat ja lähden muina ranta-ahoina kotitoimistolle heittään lisää jatketta poreeseen. Tää on varmasti monelle mun katsojalle tosi relatable tilanne. Kannattaa väärinkäyttää Piri. Soldier boy in it, oh! Watch me crank and watch me go, watch me woo, yeah! Niin se menee. Mun mielestä on kyllä hyvä, kun Soldier boy on taas meemi. Soldier boy on alfa jätkä, hei. Älä itke, rumalapsi, ota rusina tai kaksi. Oletko juuri sinä rumalapsi? Jep, kyllä muakin harmittais, hei. Mitä vittua Tuomas, älä laita tällaista. Joo, siinä on joku mies, yrittää selvitä puhumalla. Mä tiedän tän tilanteen. Aina ei selvii puhumalla. Juu, kyllä. Jep, Bemari kuskella on pienet pippelit. Tosi hauskaa, mä en kuullut tätä ennen. Tässä on mies, joka on saanut elämällään jotain aikaan. Beyblade Metal Fusion. Mä en ymmärrä, mikä tässä on se vitsi. Tai sit tässä ei oo mitään vitsiä. Ja se vaan on tässä niinku älykkyystestinä. Hallu sanoo, aina ei kannata ottaa viinaa, vaikka joskus kannattaa. Te on ihan hyvä pointti. Aina kannattaa ottaa ES:ää. Paitsi jos ei halua painaa 200 kiloa. Okei. Mä näen, sä oot mies, joka ymmärtää kulttuuria. Tää on TF2-meemi. Mut sä et osannut kropata sitä oikein. Mä nyt näytän teille lapsille. Te muokkaa. Rajaa. Ja sitten ette kato näin. Se oli helvetin vaikee, että asia meni varmaan 2 sekuntia. Mut nyt tätä meemiä on huomattavasti kivempi kattoo, kun siinä ei oo noita sun kaikkia nakkupaskajuttuja. Pojat vähän vapeostoksilla. Vanha derpi Jonne, kun olet, niin pääseekö Jumal derpi videolle? En mä tiedä, riippuu mitä editointi Jusu päättää. Imin sun isää. Tosi epätodennäköistä, mut ok. Vittu minkä näköinen mies. Mä en erota. Mitä siellä? Se pelaa Minecraftia, niin se laseissa näkyy Minecrafti. Enchantattu, onks toi sit Iron Swordi, kun se on noin valkoinen. Aika hullu äijä. Kimstarissa Bolt Retard. Ei oo! Kiitos Ninja-analyysistä. Jauheliha makaronia. Jauhelihamakaronilaatikkoa tai makaronijauhelihapastaa tai tämmöistä niin kuin sekoitusta, että sekoitetaan makaronia sekaisin ja tehdään semmoinen makaronilouta tai semmoinen. Mä just tajusin, että mun sormi on auki. Mä nautin tästä meemistä. Ainoa, mistä mä en nauttinut, on se, että tuo lukee TikTok oikeassa alakulmassa. Mut jauhelihan makaronilaati, se on äärimmäisen hyvä meemi. Siis mikä vittun silmävideo? Eetu, mitä vittuu? Mun kelakkaa kuin siistiä olisi, jos oikeesti maapallo olisi tommosen niinku velociraptorin muotoinen. Nauraisin kippurassa, jos näin olisi. Sitten tässä on hyvin hämmentyneen näköinen eläin ja 2 miestä. Tää oli kaunis kuva. Kiitos Akseli näistä elämäämme mullistavista kuvista. Siinä on joku selvästi vähän ottaa lepoa välikuolemat. Kyllä te tiedätte mikä juttu. Tässä vaiheessa mulle soitettiin ja kuvaus kusi XD. Se puhelu kusi, kaikki hommat ja mun rekordaus pausaantui. Menetettiin aika monet meemit. Nyt jatketaan näiden avaamista. Ootko homo? Juu, totta kai tietysti. Onko koira hyvää? En mä tiedä. Varmaan maistuu vähän samalle kuin joku muu liha. Kasa paskoja meemejä.
Siinä on... Mikä vittu ton nimi oli? Onks tää se milloin oli se läikkyylimu vai se toinen? Selvä, selvä. Meemi. Timo Sikari. Huvittava juttu. Nauran kippurassa tälle. Onks ton koiran nimi Bob? Hieno koira sulla. Siinä Nokia 330. Huhhuh. Jaha, paskaa lattialla. No, hyvin näyttää ainakin menevän toi safkaaminen intin puolella, et herkullisen näköinen ateria, ei mulla oikein muuta. Voinko sä auttaa, en pääse sun DC? Se menee vaan Google. Se on älykkyystesti, Krisu. Pääseekö mun Discord-servolle? Kaikki ei onnistu siinä. Miks täällä on video jostain paskasta pöntössä? Ei mua kiinnosta. Oskarilla on selvästi kovat sätkyt menossa. Se mies vaan sätkyy menemään, huhhuh. Jee, jee, Jonne tappelee, wuhuu. Nyt toi poika, joka voitti ton toisen pojan, sai varmaan paljon naisia ja kunniaa, koska silleen se aina toimii, tiettekö? No mene vittuun, saatana homo siitä. Toi on pro-strätsi lyödä tuolilla, tietää, tietää. On paskalla. Very the funniest joke. Siinä oli aika hullut lintassa menemiset mönkijällä. Aivan absoluuttinen hullumies. 5/5. Nää meemit näyttää kyllä nyt niin paskalta, et en ees kato. Työntää siellä jotain autoa. Hauskaa, very funny. Tää on tää, missä sen kulli tippuu. Tunankat. Jäbät vaan trollaa oikeesti. Pieni trollaus. Wuu, mikä tää on? Tuo. Mitä tossa pitäis lukea? Mä en tiedä. Siellä Tampereella vaan oli tommosia kylttejä, missä luki noin. Ei ollut suomeksi. Tää on kai nyt sitä monikulttuurisuutta, hei. Juu. Kakkaa. Selvä. Ooks ajatellut, että jos oisit kissa, oisit tyyliin jo kuollut? En. Enhän ois. Meillä ainakin kissat on. Tai no silleen, että ois semmonen snadi chanssi, mut meillä ainakin suurin osa kissoista on elänyt päälle 20-vuotiaaksi. Tai en mä muista kyllä, että suurin osa, mut ainakin aika moni. Aika moni on elänyt tosi vanhaksi. Aika boss kissoi, hei. Mulla on mandariini mun pöydän sivulla mun seinällä. Selvä. Siellä on mandariini pöydän sivulla sen seinällä. Kauanko tää mandariini ajatteli olla siinä? Meinaan voin sanoa, että se mandariini ei pysy ihan fresh. Tää on mun analyysi tästä asiasta, hei. Nää videot hyvin havainnollistaa, että mikä on meikäläisen target demographic. Yläasteikäiset pojat. Ja yhtäkään tyttöä ei oo. Jos väitätte olevanne tyttö, niin te valehtelette. Saatis Nig coming at me, so I came at him. Hyi vittu. Mä vaan haluisin oikeesti tietää, että millaisessa tilanteessa toi mällihämähäkki on otettu toi kuva. Nyt on kyllä härö editti. Näppien avausvideot menee muuten aina silleen, että mä vahingossa avaan muutaman randomisti. Mä aina kusen rekordauksen jossain kohtaa, niin varmaan 90% ei päässä videolla. Mitä tällä tehdään? Se on tuhkakuppi. Aivan varmasti on tuhkakuppi. Mikis on parempaa kuin ES, koska mikis vaan 95 senttiä ja ES 1.40. Kato, tässä nyt pitää tajuta, että se on makuasia eikä hinta-asia. Tolla on ainakin iso vammaiskulli, hei. Noni, stuntti. Very funny stunt. Ymmärrättekö, että mä oon siis istunut tässä nyt puoli tuntia avaamassa näppejä. Tää on mun työ. Tää on semmos niin kuin luovaa taidetta, mitä pitää kannustaa. Että jos joku oikeesti jaksaa tehdä Odens leivänpaahtimen, niin kyllä se on tietyllä tavalla sit semmos niinku modernia taidetta mun mielestä. Siinä on Young Gangsters. Nää miehet on selvästi menossa pitkälle. Jos et seuraa mua snapis, niin kannattaa seuraa mua snapis, niin sit kun sä seuraat mua snapis, niin saatat joku päivä nähdä, että mä laitan semmosen snapin, että kannattaa se laittaa mulle snappeja, ja sit sä laitat mulle snappeja, ja sit sä saatat olla ehkä videolla, mutta todennäköisesti et. Kannattaa tilaa kans kanava ja silleen jättää like, koska todennäköisesti mä istun tässä editoimassa tätä videota sit seuraavat 3 tuntia. Sitä innolla odotellessa. Hei hei!